otteluennakkoa tulevan lauantain KPV Pargas IF-peliin meillä on antamassa KPV:n puolelta Julius Järvinen ja Christian Sund. Julius, tuosta viime pelistä Kotkaa vastaan ikävästi tappio. Miten summaisit tuon pelin nopeasti? No nopeasti summattuna, niin eipä siinä paljon selittelylle jää varaa, että 3-0 KTP otti kotivoiton, niin turha tässä on mitään selitellä, että oltiin huonompi joukkue ja hävittiin paremmalle. Ei se peli ehkä ihan niin huono ollut, jos mietitään 90 minuuttia kokonaisuutena, mutta paremmalla joukkueella meni pisteet, mutta onneksi meillä on lauantaina taas sauma vähän niin kuin korjata toi virhe ja näyttää, että ei olla edellisen pelin tapainen joukkue, niin luottavaisin mielin kohti lauantaita. Eli pieni työtapa, turma ja katseet lauantaina. Se on just näin. Miten tuo tappio näkyy joukkueessa, tai onko mieliala yhtään muuttunut? Teillä kuitenkin tässä on ollut hyvä boosti päällä ja nousujohteinen kausi muutenkin takana, niin onko mieliala edelleen kova joukkueessa? Totta kai me ollaan seurana ja kaikki pelaajat niin kilpailuhenkisiä ja halutaan voittaa. Ja jokainen tappio, mitä on tullut, niin kyllä se tavallaan vähän on näkynyt pelissä ja sitten niin kuin kopissa. Mutta sitten taas toisaalta se idea on se, että se pitää käydä heti läpi niin kuin katsomalla peiliin ja katsomalla klippejä, että mitä oltaisiin voitu tehdä paremmin. Ja siitä se kyllä myös nopeasti unohdetaan ja lähdetään keskittyyn seuraavaan peliin. Ja niin me ollaan myös tehty, että tänään aamulla katsottiin läpi, että mikä oli hyvää, mikä oli huonoa. Ja nyt taas katsee kohti sitä lauantain peliä ja uutta mahdollisuutta. Joo, minkälaisia ajatuksia sulla on tuosta tulevan lauantain pelistä Piffen vastassa? No, mä oon luottavaisin mieli ja toivon, että, ja niin se kuuluukin olla, että jokainen pelaaja nyt haluaa taas näyttää, että ei ole, en ole noin huono ja ei ole joukkueena noin huonoja. Että kyllä mä luulen, että nyt tulee tosi aggressiivinen ja palloa liikuttava KPV täällä kotona nähdään, että uskon ja toivon, että saadaan irti siitä pelistä se isoin juttu ja pelataan omaa peliä. Ja kyllä mä uskon, että pisteet jää KPV:hen ja me tehdään kaikki, että ne pisteet jää tänne Kokkolaan. Millä tavalla tuossa joukkue ennen matsia sytyttää itsensä, että on tosissaan valmiita ja halukas taistelemaan sit siitä kolmesta pisteestä? No vanhemmilta pelaajilta tulee hyviä lauseita ja sanoja, mutta totta kai se lähtee jokaiselta itseltään. Se valmistautuminen lähtee oikeastaan jo päivää ennen ja itse sä psyykkaat itse semmoisen sun parhaimpaan kuntoon sitä peliä ennen, että mä sanoin, että itsestä se on eniten kiinni. Kenellä teillä on pukukopissa ne parhaat eli huonoimmat jutut? Meillä on kyllä monta, joilla on huonot jutut, mutta jos pitää yksi sanoa, niin Kauppilan Miikalle terveisiä. Hyvä. Julius, kiitoksia. Kiitos. Sisulle. Christian, tosiaan Kotka oli hankala vastus teille tällä kaudella ja tuossa sanoitkin haastattelussa, että olit hieman turhautunut sitä pelistä ja oli vähän epäluuloinen olo, niin nyt muutama päivä mennyt tuosta pelistä, niin miten itse summaisit tuon Kotka-pelin? No joo, me oltiin 3-0 niin kuin huonompi kuin vastustaja ja me vaan voidaan tyytyä siihen, että me pelattiin hyvin, että kyllä ne virheet, mitä me tehtiin tuossa pelissä, että ne maksaa sit paljon, että kun on laadukas jengi ja laadukkaita yksilöitä vastaan. Mutta niin kuin Julle tuossa sanoi, että me katsottiin klippejä aamulla ja otettiin ne asiat, mitä pitäisi parantaa ja mitä me tehtiin hyvin. Niin kuin otetaan ne mukaan ja keskitytään seuraavaan. Ja mä uskon kaikki noi pelät, jotka tuossa Kopis oli tänään, että ne haluaa myös kehittyä ja ne ei ole tyytyväinen. Ja me halutaan olla niin kuin hyvä joukko. Mutta se vaatii töitä ja olla myös niin itse kriittinen. Että mä oon puhunut staffin kanssa ja mä oon puhunut itseensä kanssa. Ihan sama pelät on niin kuin keskustellut ja miettinyt asioita. Ja vaikka se peli niin kuin näytti hyvältä, se ei niin kuin riitä enää meille, että me halutaan myös voittaa. Tuossa on tosiaan kausi edennyt ja koko ajan kuulet, että KPV:n peli kehittyy myöskin ja pelaajat on kehittynyt sieltä, niin onko joku pelaaja tai jotkut pelaajat noussut sun silmissä niin kuin asemaansa tällä kaudella?
No kyllä mun mielestä kaikki pelaajat, jotka on tuossa ollut mukana, on niin kuin mennyt eteenpäin. Että kokeneempi tai nuorempi, että kaikki on mennyt eteenpäin. Ja, mutta jos nyt joku haluaa nostaa jostain, että Joonas Paananen, että hän on nyt pelannut viimeistä 3 peliä avauksesta. Ja ehkä se, mitä hän on, että hän puolustaa tosi hyvin, että vaikka hän on hyökkävä pelaaja, ja ainakin siitä se lähtee, että jos haluat niinku pelata mun joukkoa, se pitäisi niinku aina sen puolustuksen kautta, että lähtee pelaamaan. Totta kai sitten on tullut onnistumisia kanssa hyökkäyssuuntaan. Ei ole vielä niinku syöttöä tai maalia tullut, mutta ne kyllä tulee, jos vaan jatkaa sitä työ. Ja se on tehnyt sen niinku pitempään nyt tuossa niinku treeneissä näyttänyt, että se haluu pelata. Sitten tulee se palkinto. Kyllä, ja tämä, justiin tämä, että uskotaan siihen omaan tekemiseen ja omaan kehittymiseen, niin se huokuu kaikista pelaajista, niin millä tuo on saatu aikaan joukkueessa? Kyllä se on tuolla niinku treenikentällä, että meillä on selkeä tapa, miten me lähdetään pelaamaan, ja sitten me yritetään vaan valmennusta tuoda se pelaajille, että ne ymmärtää, miten niiden työtehtävät on siellä kentällä, ja sitä kautta me kehitetään joukkuetta. Kyllä se, sit niinku, se lähtee sitä niinku yksilö itse, että haluuko se oppi, haluuko se tehdä näitä asioita, mitä me pyritään, ja mitä nopeampi ne yhdessä niitä rupeaa tekemään, sitä parempi sit se peli näyttää ja tuloskin sit tulee sen mukaan. Tuossa kamppailu tuosta ylemmän loppusarjan paikasta on todella tiukka monen joukkueen kesken, niin minkälaisiin asioihin uskot, että tuo tulee ratkeamaan? Kyllä me pitäisi vaan keskittyä siihen, mitä me tehdään siellä kentällä, mitä me halutaan pelata. Ja kun mitä ollaan nähty, kaikki pelaa ristiin ja me ei voida hirveästi miettiä mitä muut tekee, mutta se lähtee niin kuin mä ennenkin sanoin treenikentästä, että siitä ne asiat niin kuin ratkeaa. Jos me siellä ollaan 100% mukaan sitten niin kuin pelissäkin ollaan, että meillä ei ole mitään varaa niin kuin ottaa iisisti niin sanotusti treeneissä, että vaikka on lyhyempi treenejä tai pitempi, sitten se keskittyminen pitäisi olla ja täys fokus siinä treenikentällä, sitten se kanssa näkyy pelissä. Ja tulevana lauantaina tosiaan uusi mahdollisuus napata 3 pistettä ja vastaan tulee tosiaan Pargas IF. Minkälaista peliä odotat? No mä odotan, että me hallitaan peliä niin kuin palloa ja sitten pitäisi olla tosi hyvin organisoitu, kun me menetetään plus erikoistilanteen pelaaminen. Siihen se niin kuin peli ratkee. Mutta mä uskon, että me ollaan parempi joukkue nyt kuin mitä me oltiin silloin siellä. Me voitettiin siellä 2-1, mutta nyt me ollaan parempi ja meidän oma kotiyleisön edessä. Ne antaa meille energiaa ja voimaa. Ja viimeksi oli niin kiva nähdä Jäpsiä vastaan. Täällä oli 1000 niin kuin ihmistä katsomassa. Että mä toivon, että tulee vähintään yhtä paljon niin kuin lauantaina. Eli ääntä ja tilanteita on odotettavissa lauantaina. Kyllä. Herrat, kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä tulevaan otteluun. Ja mikäli keskuskentälle et pääse tosiaan tulevana lauantaina kello 17:00, tämän pelin näet RuutuPlussan kautta.